Eli tänään testataan akkutuotteiden ja polttomoottorituotteiden eroavaisuuksia. Mulla on tuolla trimmereitä ja sitten löytyy moottorisahaa, pensasleikkureita ja sitten on nämä puhaltimet, mistä voidaan vaikka aloittaa. Nämä on tosi helppo käynnistää, akkutuotteet, että tosta vaan napista painamalla lähtee päälle kone ja sitten vaan töihin. Akkutuote on tosi hiljainen, aika kevyt käyttää ja tehokas. Jopa tehokkaampi mitä ehkä tämä polttomoottorituote. Painossa ei ihan kauhea ero, mutta kyllä akkutuote on kevyempi. Sitten lisäksi se, että akkutuote on helppo käynnistää, ei tarvi repiä käymään, ei tarvi miettiä polttoaineita. Polttomoottorituote on toki halvempi, että noin 300. Ja akkutuote riippuu tietysti ottaako yhdellä tai kahdella akulla. Et kahdella akulla käyttö on jatkuvaa, et kun toinen akku latautuu sinä aikana kun toinen tyhjenee. Mutta hinta on siellä noin 700 akulla ja laturilla. Mutta tietysti ei tule polttoainekustannuksia sit akkutuotteella. Sitten testataan pensasleikkureita. Eli mulla on polttomoottorikäyttöinen akkukone. Ja näistä voi mainita sen verran, että akkukoneen akku kestää suunnilleen yhtä kauan kuin kestää polttomoottorikäyttöisessä yksi tankillinen. Tässäkin hommassa niin akkutuote on todella kevyt käyttää ja tehokas. Ja hiljainen. Eli polttomoottorituotteen meteli on aika paljon kovempi. Koirakin heräs, kun ruvetaan polttomoottoria käyttämään. Eli akkutuote oli ehkä suorituskyvyltään parempi, mutta näissäkin tulee se, että hintaero on aikamoinen. Että polttomoottorituote on halvempi. Polttomoottorituote on myös pikkusen raskaampi, että akkutuote on kevyt. Ja näissäkin sit plussan on se, että sama akku käy kaikkiin akkutuotteisiin. Eli sit riittää pelkät rungot, mitkä on huomattavasti halvempia sit ostaa, kun ei akkuja tarvii sit joka kerta uusia. Vaihdetaan akku paikalleen, niin tää on tosi helppo laittaa. Tässäkään trimmeröinnissä niin melutaso ei ole kauhean kova, että on tosi hiljainen tuote. Eli suorituskyvyltään mun mielestä aika tasavertaiset laitteet. Et miinuksena polttomoottorissa on just se melutaso. Akkutuote on hiljainen, kevyt. Paino on hiukan polttomoottorituote on ehkä vähän painavampi kuin akkutuote. Ja käyttöaika on suunnilleen, eli trimmerissä kun menee yksi tankillinen, niin akkutuotteella kestää yksi akulataus suunnilleen saman verran. Eli sitten testataan moottorisahoja. Ja tää akkusaha on todella pieni, kevyt, että näillä on painoero vajaa puoli kiloa. Et pidemmässä käytössä tietenkin tuntuu sit jo kevyemmältä. Teho näissä suorituskyky on sama, eli akkutuote on ihan yhtä tehokas kuin tää iso sahakin. Ja testataan näitä sitten. Eli käyttö on tosi kevyttä akkukoneessa ja on aika tehokkaan tuntunen.
aika huomattava myös tässäkin polttomoottorikone pitää huomattavasti isompaa meteliä. Eikä se suorituskykykään, että aika samoissa menee. Eli lopuksi vielä yhteenveton vertailusta, niin toi akkukoneiden suorituskyky yllätti kyllä aika lailla. Ja lisäksi se, että ne on niin helppokäyttöisiä, eli ne lähtee tosiaan ihan napista painamalla käymään. Sitten se, että se sama akku sopii kaikkiin koneisiin. Se keveys, sitten ne on niin hiljaisia, että kaupunkiympäristössäkin naapureita ajatellen niin on todella hyviä. Polttomoottorikoneissa niin tietysti melutaso on hiukan isompi, sitten siinä on omat tankkaukset ja muut, mutta silti kun haetaan isotehoisia koneita, niin ne on vielä polttomoottorikoneita, että se teho on niissä silti vielä isompi. Eli ammattikäytössä koneet on vielä polttomoottorikoneita. Ja tietysti hiukan edullisempi hinta niissä on akkukoneisiin verrattuna. Eli kotipihassa pärjäät varmasti akkutuotteilla, mutta sitten kun tarvii metsää mennä puita kaatamaan, niin silloin polttomoottorituote on kyllä vielä ehdottomasti parempi.